Jos sinun täytyy laskea, Joo. että Mutta se täytyy vaan niinku ymmärtää. jäljellä Pinta-alat on kanta kertaa korkeus. jäljellä Kolmion pinta-ala on kanta kertaa korkeus. on 8 euroa. Olis hehtaari niinku 100? Siitä on, ja siitä on käytetty Joo. Aari on se. 1/5. Se muistaa silleen, että neliömetri on tää. Ja kysymys on, Metri kertaa metri. Sitten aari on 10 metriä. kuinka paljon Neliömetrin ja hehtaarin sitä oli Okei, semmoinen pinta-ala. alun perin. Mä käyn Tämä on helpommin laskettavissa kuin luulet, jos käytät Inun kaavaa. Se menee näin. Eurot jaettuna suluissa nimittäjällä minus osoittaja kertaa nimittäjä. Kokeillaan nyt, mitä tästä tulee näillä esimerkkiluvuilla. 8 euroa jaettuna 5 miinus 1 kertaa 5. Mikä on yhtä suuri kuin 8 euroa jaettuna 4 kertaa 5? Mikä on yhtä suuri kuin 2 euroa kertaa 5? Mikä on yhtä suuri kuin 10 euroa? Mikä on meidän vastauksemme? Eno. Lopeta.